Kiitoksia. Puheenvuorot jatkuvat edelleen, eli ottukai säätöntoa ja avoin megafoni. Se, minkä takia tätä avointa mikrofonia ei vielä olisi saanut toimimaan, niin johtuu oikeastaan siitä, että meillä aikataulu heitti sen takia, että emme saaneetkaan olla Suomen Pankin edustalla, missä meinattiin. Tästä jo äsken mainitsinkin, ei sitä sen enempää. Kuka haluaa tulla käyttämään seuraavan puheenvuoron? Hän voi olla joko yksityishenkilö tai sitten jonkunlainen kansalaisjärjestö. Ilmeisesti täältä tulee seuraava. Noniin, ole hyvä. Joo, eli nimi on Simo Suominen ja mä tulen Seinäjoelta. Hyvä. Otin kaupungissa. Tämä Seinäjoki. Valtiovarainministeri on ehdottanut seuraavanlaisia leikkauksia budjettiin. Kuntien valtionosuuksiin ollaan tekemässä 125 miljoonan leikkauksia. Sairausvakuutuskorvauksiin on tulossa 71 miljoonan euron leikkauksia. Ja yrityksillä annetaan 200 miljoonan yhteisövara helpotus. Tähän ei tarvita koin isoa Sherlockia huomaamaan, että kyse on vähemmän leikkauksista ja enemmän tulonsiirrosta köyhiltä rikkaille. Ja toisaalta veronmaksajilta yrityksille. Mun radikaali ehdotus olisikin se, että laitetaan kriisi sitten maksettavaksi, jotka on sen aiheuttanut. Eli pääomatulot verolle, ja sen lisäksi voitaisiin leikata näistä 560 miljoonasta, jotka on luvattu asehankintoihin. Me ollaan rauhallinen maa, meitä ei uhkaa mikään iso invaasio, me ei tarvita mitään uusia ohjuksia, me tarvitaan nyt lähipalveluja kriisin aikana. Kiitos. Hyvää puhetta.